Pelkäätkö Venäjää? Totta kai. Mikä siinä pelottaa? Se on iso karhu tuossa vieressä. Onko se aina pelottanut yhtä paljon vai onko nyt viime aikoina erityisesti? No viime aikoina vasta. Et mitä Suomelle aikoo tapahtua tässä piinteessä kun ollaan. Tässä tulee auto meidän päällä. Sitäkin pitää pelkää. Joo, täällä varullaan tässä elämässä. Oletko koskaan erityisesti sitten lapsuudesta, muistatko mitään Neuvostoliitosta, että olisi ollut erityisiä pelkoja silloin? No mä oon lapsuudessa asunut Itä-Suomessa silloin, kun Venäjän rajat oli vielä suljettu. Niin olihan se sitten, kyllähän ne oli niinku muanlaisittain ryssiä. Että tota noin niin, mutta sitten nyt on ollut paljon avonaisempaa, kaikki on paljon paremmin ja nyt taas tulee vähän takaisin semmoista ikävää mielikuvaa venäläisestä politiikasta, ei välttämättä niistä ihmisistä, kansasta. En minä pelkää Venäjää. Jada. En. No en kyllä, tietääkseni ainakaan. Miksi et pelkää? Olisiko syytä pelätä? Niin, sitä mä olisin kysynyt, että onko mitään, tuleeko mieleen mitään? No ei kyllä tule nyt näin äkkiseltään mitään mieleen. En ole kokenut tarpeelliseksi pelätä tätä. Ihan hyvät naapurivälit. Mulla ainakin heihin on. No niin, hyvä. Hienoa, kiitos. En pelkää. No en. En. Onko mitään erityistä syytä, miksi ei ole mitään pelättävää? Ei. Ei. Muuten vaan rentomaa. Moskovassa. Ja. Minkälaiset toimistot? Koulutustoimisto. Eli olet ollut Venäjällä monta kertaa? Joitakin kertaa, joo. Do you fear Russia? No. What about Russia? Do you fear Russia? No, I don't fear Russia, no. Why not? We live in Sweden, so... Nothing to be afraid. I don't fear about my country or the country I live in. Maybe some countries have a reason to fear, like Ukraine, of course. Should Finnish people fear Russia? I wouldn't say so, no. No, I don't think so either. Thank you for your time. No problem. En pelkää. Onko mitään syytä? No ei oikeastaan. Kyllä mä uskon, että Suomen poliitikot hoitaa asiat niin, ettei tästä tarvitse mitään pelätä. Sitä samaa kuin ennenkin. Sitä samaa kuin ennenkin, näin mä luotan. Yes, kiitos paljon. Ei, todellakaan ei pelätä. Ehkä, en mä osaa sanoa. On se Putin kyllä aika pelottava. Terve kaikille. Mä ajattelin, että mä teen katukalluppia muuta, että pelkäättekö Venäjää, niin mä ajattelin, että teiltä on ainakin hyvä kysyä. Kuka haluaa olla ensimmäinen? Tänne vaan. Noniin. Noniin. Pelkäätkö Venäjää? En pelkää Venäjää. Et minkä takia pitäisi pelkää Venäjää? Sitä samaa kuin ennenkin vai? Siis lätkässä. No me otettiin turpaa MM-kisoissa, mutta niinku, en kyllä pelkää sen enempää kuin ennenkään. Että sotilaallisesti en tiedä, mitä vastaisi. Tai ainakin jos vastaa jotain, niin mun mielipiteet ei ole puolustusvoimien virallisia mielipiteitä. Tää on aina pakko sanoa joten. Et ole sotilaan sen takia, kun pelkäät Venäjää? En oo sen takia, en todellakaan oo. Että ihan omasta tahdosta lähdin tähän hommaan. En pelkää Venäjää, se on vastaus. Pelkäättekö te Venäjää? En pelkää, en ota kantaa sen enempää. Entäs te, pelkäättekö te Venäjää? En pelkää Venäjää. Ei. On pakko lisätä, että kaikki nämä on ihan vain yksityiset kommentit, että ei liity mitenkään puolustusvoimiin, mutta ei, emme pelkää Venäjää. Joo, se onneksi lisättiin jo tuossa alussa ja voin niitäkin lisää sen toimittajana. Vain omissa nimissä, en pelkää Venäjää. Pelkäättekö Venäjää? Eh. Kierros jatkuu. Pelkäättekö Venäjää? En pelkää Venäjää. En pelkää Venäjää. En ota kantaa. En pelkää Venäjää. En ota kantaa. Aina hieno. Ei tullut yhtään kyllä vastausta. Muun TV:llä ei kukaan näe. Ei tätä tarvitse huolehtia siitä, että teidän puolustusvoimat näkisivät. Kiitoksia. Pelkäätkö sä, Juhu, Venäjää? No,
Oikeastaan en. Ja nyt jos mietitään viimeaikaisia lausuntoja, niin mikä on, mikäli on ulkopoliittisia analyysejä uskominen, niin se on pelkkää retoriikkaa, eli tyhjää puhetta toisin sanoen. Mehän on aina ollut ongelmallinen suhde Venäjän kanssa, mutta toistaiseksi ei tässä mitään konkreettista ole tapahtunut, kun vähän on vaan sorkettu tuolla ilmatilaa ja oltu vähän sellainen nihkeitä. Et oikeaa pelkoa ei mun mielestä vielä voi olla, mutta kyllä varautunut pitää olla. Et jos mietitään sitä muita maita, niin ehkä Venäjä on kuitenkin se ainoa niin sanottu uhka, jos vertaa mihinkään muuhun maahan, mutta muussa tapauksessa sen. Ja vielä lopuksi sanon se, että Venäjähän on eri asia kuin venäläiset. Eli se Venäjän hallinto on se, joka on perseestä. Venäläiset on varmaan aika chillää. Vodkaa ja makkaraa ja startaa. Yes.